oikee pidä. Heti vasen K, 6. Oikein helppo ja vasen M. Ja oikein helppo pitkä, 100. Oikein nopee, 2. Vasen M, 5. Vasen nopee, pitkä, 5. Oikein helppo, pitkä. Ja vasen K lyhyt, pidä. Ja oikein M. Ja vasen eri kirraa K sisälle. 2 oikein eri lyhyt, 7. Oikein loiva, 6. Vasen nopea lyhyt, heti oikein K miinus. 3. Vasen eri, 100. Oikein M lyhyt, 5. Vasen täys, 120. Mini vasen M ja oikein helppo, 8. Vasen eri, mini, 100. Lyhyt vasen ja oikein helppo, 151. Lyhyt oikein, 3. Vasen M aukee, 160. Oikein K, lyhyt, 6. Vasen eri, pyöreä, 8. Oikein M, 4. Vasen eri lyhyt, pidä. Ja oikein helppo, 61. Oikein täys pitkä, 4. Vasen M, 3. Oikein täys, 71. Oikein eri lyhyt, 7. Vasen täys, 8. Mini vasen, 100. Sikaani, vasen oikein, vasen. Jatka oikein täys, 8. Oikein täys, 5. Vasen loiva, 140. Vasen loiva, 6. Lyhyt oikein ja mini vasen, 140. Oikein eri, 5. Vasen loiva, 200. Mini oikein, 3. Sikaani, vasen oikein, vasen, silmille, 61. Oikein helppo ja vasen helppo, 200. Sikaani, vasen oikein, vasen, 8. Vasen eri, 5. Oikein täys, 8. Oikein helppo lyhyt, jatkaa 4. Oikein eri lyhyt ja vasen eri lyhyt, 6. Oikein helppo mini, 100. Vasen eri lyhyt, 9. Mini vasen 4, oikein helppo lyhyt, 7. Mini oikein, 8. Lyhyt vasen, 91. Piilosta oikein K, pirun pitkä, pyöreä, 9 ylös. Vasen nopee, miinus, 8. Pikkunyppy ja oikein K lyhyt, kapee, 6. Vasen K, kirraa kapee, 81. Vasen helppo, 6. Vasen M lyhyt, kapee ja oikein helppo, 4. Oikein K lyhyt, älä ja mini vasen M, 41. Lyhyt vasen, jatkaa 3. Vasen eri plus, 6. Vasen eri lyhyt ja oikein täyspirun pitkä, 3. Vasen eri mini, 4. Oikein loiva, 100. Vasen helppo lyhyt, 4. Vasen helppo mini, kirraa
vasen eri, älä. Ja oikea loiva, 5. Mini oikea, 2 lyhyt vasen ja oikea sumppaa, 8. Vasen helppo, älä alussa, 9. Oikea K sumppaa, kapea 41, vasen serpo. Toistan, oikea K sumppaa, kapea 41, vasen serpo. 4. Oikea serpo. Ja vasen eri lyhyt, älä. 4. Oikea M, älä. Ja vasen M, hämää, jatkaa 3, serpo. Ja oikea helppo. Älä lopussa. Ja lyhyt vasen älä. Ja oikea serpo. 5. Vasen eri lyhyt, älä. 4. Mini oikea. Ja lyhyt vasen. Jatkaa M-sumppuun. Lyhyt, heti oikea M. Lyhyt, 9. Oikea K. Ja vasen loiva. 9. Vasen M, pitkä, ylös. 3. Oikea K, lyhyt, älä. 51. Oikea täys 100. Lyhyt oikea, 6. Mini oikea, 2. Vasen K, lyhyt, kapee. Jatkaa 4. Vasen K. Idä. Ja oikea eri, 6. Vasen eri, mini. 6. Vasen serpo, sumppaa. Ja oikea loiva. 150. Mini oikea, pidä ja lyhyt vasen sisälle. Ja oikea serpo. Toistan. Mini oikea, pidä ja lyhyt vasen sisälle. Ja oikea serpo. 100. Mini vasen, 5. Vasen helppo lyhyt, 6. Vasen eri, pidä. Ja oikea helppo, älä. Varo 3. Vasen tiukka serpo, 8. Oikea loiva, 6. Lyhyt oikea 7. Oikea serpo, tiukka ykkösvaihteella. 4. Vasen helppo, 5. Vasen helppo, 201. Mini oikea, 5. Vasen loiva, 5. Vasen M lyhyt kapee. Heti lyhyt oikea M. Ja vasen M. Ja oikea eri, 2. Vasen eri, lyhyt 5. Lyhyt vasen ja oikea helppo, 6. Vasen helppo, 5. Oikea eri, 101. Matala nyppy, 3. Vasen serpo. 51. Vasen K, pidä heti oikea serpo, älä. 91. Vasen serpo, 6. Oikea K lyhyt ja vasen loiva, 6. Oikea serpo ykkösvaihteella, 3. Vasen M lyhyt ja oikea K syvä, heti vasen nopea, älä. Ja oikea K, älä. Ja vasen eri, 61. Oikea M, mini, 8. Nyppy 2, oikea K miinus, aukee heti, 81. Vasen K lyhyt ja lyhyt oikea 5. Vasen K lyhyt ja mini oikea. Lyhyt vasen, älä ja oikea helppo, 101. Oikea M lyhyt ja vasen K lyhyt, 31. Vasen K lyhyt ja oikea helppo, jatkaa nyt oikea K, älä. 3 mini vasen M, 3 varon vasen hidas, 120. Lyhyt oikea, pidä ja vasen serpo. 2. Oikea K miinus,
M miinus 5. Oikee hidas, kirraa heti serpo, tiukka. Oikee hidas, kirraa heti serpo, tiukka. Ja vasen nopee. 41. Oikee K pidä, heti vasen serpo, sumppaa. Ja oikein nopee, sumppaa pidä, vasen K lyhyt. Ja oikein hidas pitkä, älä 2, vasen M 6. Vasen nopee 3. Vasen K sumppaa, heti oikein nopee miinus aukee ja kirraa ylös. 51. Vasen serpo tiukka. 91. Huomio, oikein eri. Ja nyppy, pidä 2. Vasen hidas, paha. Ja oikein nopee. Ja vasen helppo. 4, vasen K miinus, älä. 4. Oikein K miinus, kirra nopea pitkä, jatkaa 4. Oikein nopee. Ja vasen hidas pitkä. 4. Oikein nopea lyhyt sumppaa 100. Oikein K kirra sumppaa. Heti vasen M lyhyt. Ja oikein K kapee 6. Oikein K mini 5. Lyhyt vasen, jatkaa 3 lyhyt vasen, heti oikein serpo. 61. Vasen helppo, jatkaa 3, vasen K pidä. Ja mini oikein 4, vasen nopee, kapee. 2. Oikein K mini 61. Vasen eri pitkä 100. Vasen helppo, jatkaa 4, vasen M lyhyt sumppaa. Ja mini oikein ja vasen täys pitkä 5. Vasen M lyhyt 4. Oikein K sumppaa ja vasen M. Ja oikein K pidä 3, vasen serpo tiukkaa 4. Lyhyt vasen ja oikein M. Ja vasen eri älä. Mini oikein ja vasen alas 4 oikein M pitkä 6. Syvä oikein hidas taakse tiukka. Tuolta tulee syvä oikein hidas taakse tiukka. 2. Vasen K miinus aukee pitkä. 5. Lyhyt vasen 3. Pidä 3 oikein K suppaa. Varo vasen K lyhyt. Älä. 141 näkee. Vasen serpo sumppaa. 5. Vasen K pidä 2. Oikein serpo sumppaa. 6. Vasen helppo, jatkaa 3. Vasen M pidä. Heti oikein hidas tiukka. Ja vasen K 3. Oikein K lyhyt 4. Oikein K ja vasen M 4. Oikein K kaksosainen pidä. Heti vasen serpo. 8. Oikein K miinus sumppaa ja vasen nopee pidä. Ja oikein serpo. 2. Vasen eri 8. Lyhyt vasen 5. Lyhyt vasen 4. Oikein M. Pidä 2. Vasen serpo. 6. Oikein M. Pokkaa lopussa. Ja vasen eri. Ja oikein nopee. 51. Ja sitten on öljyä tiellä. 51. Vasen hidas pidä. Ja oikein eri pitkä 8. Vasen loiva, varo 5. Oikein tiukka serpo. 3. Vasen eri 6. Vasen K miinus lyhyt. Ja lyhyt oikein 2. Lyhyt vasen M 5. Vasen K miinus 51. Mini vasen K ja oikein täys. 5. Oikein M ja vasen helppo. 6. Oikein eri. Pidä heti. Mini vasen 6. Vasen serpo
syvä oikein nopea, miinus pitkä. Ja vasen M lyhyt, maali, oikein M.